Kuten kaikki tiedämme, hyvin suunniteltu on jo kuin puoliksi tehty. Aina ei kaikkea kuitenkaan voi ennakoida, kuten säätä, ja voi olla, että moottorikelkkasafarin sijaan on parempi pysytellä sisätiloissa. Onneksi Rukalla tämäkään ei muodostu ongelmaksi, vaan voi mennä sisätiloihin esimerkiksi ammuntasimulaattoriin. Ruka Game Launchin ammuntasimulaattori sijaitsee helpolla paikalla ihan Rukakylän keskiössä. Simulaatio on yllättävän realistinen ja sekä hauskaa että haasteellista viihdettä pienelle tai isommalle porukalle. Eri simulaatioissa voit valita, haluatko opetella ampumista realistisissa olosuhteissa metsässä vai elokuvatyyliin villissä lännessä. Leikkimielinen ammuntakisa on hyvä mauste aktiiviseen rukapäivään.